kiehuu kaikkialla, monen torpan ovella se nytkin karjahtaa. Ja kyllä pitää kaas. Tarvii kaas. Joo. Ja näyttäis menevän täällä niin maagisesti paremmin kuin Kangasalla. Ja CC taas Kangasalla toimii. Niin, no ei, mut siinä on se, että pääsee ajaa ekana. Merkki vaan suosiolla, merkki vaan. Sieltä on hyvä linja itse asiassa. Ei kun päällä. Ei ota pakkia. No koita nyt vielä kääntää, ei sulla ole hävittävää. Ei se katso täällä kököstä. Niin, no joo. Ja